Viikonloppu on ihan kiva aloittaa tällä mukavilla syömingeillä, kun on koko perhe tässä koossa. Huomenta. Ei se on niin vaikeaa katsoa aina ton kameran linssi on tuolla. Silti mä tuijotan aina tätä ruutua. Miten se on niin vaikeeta. No joo. Tarvis hyökätä tämmösen kimppuun. Kyseessä on siis Black Eye. Tämmönen telelinssi. Siitä tulossa. Tekniikkaluolan puolelle arvostelua. Linkki ilmestyy. No, johonkin kulmaan. Sitten kun se valmistuu, niin pistän linkki. Kahvia. Joo. No niin. Sitten ollaan lähdössä Hämeenlinnaan. Koko perhe. Ai se on aina kiva lähteä. Koko perheelle. Ressu. Tämmöstä meillä autossa. Tämä on hyvä. Joo, se täytyy ne. Hei, täällä olis häät. Mennäänkö? Mennään. Iskä. Iskä, sä oot tyhmä. Tultiin käymään täällä Aulangolla. Yksi muksuista kaverisynttäreillä, niin heilahdettiin sitten tänne. Täällä on ihan kivaa. Mennäänkö täällä tässä laiturilla? Mennään vaan. Laiturilla. Se laituri on tuolla. Ai on vai? Joo. Mä käännyin ympäri, mutta lapseni luulee, että mä olen jotenkin vajaa-älyinen tai vanha tai muuten vain, että pää puuttuu. Mä haluaisin koittaa tätä vielä. On se kiva, kun 3/3 on jo tämmösiä oireita. Frisbee-golf-rata. Nykyään täällä on Hugo Park, eli tuommoinen Bayeri köysi rata. Mikä tää nyt on? Flow Park ja ne on muualla. Minigolfia. Täällä on kyllä kaiken näköistä. Eikä maisemat ole pöllömä. Kiva ollut mennä, mutta ehkä sitten ensi vuonna. Niin, eli sikäli mikäli mä saan tän tällä lauantaina julkaistua tämän videon, niin menkää ihmeessä ihmiset sunnuntaina käymään vielä keskiaikamarkkinoilla. Siellä on ihan hienoa, se on mun mielestä 10:00-5:00 auki vielä huomenna. Suosittelen!